Santeri Kinnunen. Siinä on tällä hetkellä Stephen Hawkingin toi ajan lyhyt historia. Niinkö se oli? Joo. Alistair Reynoldsin Elysionin tuli. No mielellään paperikirja, koska paperikirja voi jättää junan istuimelle, kun menee käymään vessassa. Tuommoista e-kirjaa ei. Kyllä mä luen mieluiten ehkä mökillä. Ehkä mieluiten just sitä ennen nukkumaan menoa, se on ollut yleensä ehkä se. Tosin jos on liian hyvä kirja, niin se vähän valvottaa. Montakin elokuvaa, jos ei puhuta vanhasta tuntemattomasta, niin sanotaan uudemmista, niin Blade Runner. Kyllä mä yleensä menen katsomaan, niin kuin varmaan äskeisistä vastauksista päätelee, science fictionit ja fantasiat. Rauhoittuminen, hiljaisuus ja se kirjojen määrä. Sivistää ja olla yleishyödyllinen instanssi, jota ei varmaan monessa maassa tämmöistä järjestelmää kai edes ole. Montakin. Miksi vaikka tätä Hawkinsin ajan lyhyttä historiaa, se on kuitenkin suhteellisen selkokielinen ja avaa paljon semmoista filosofista maailmaa. Tai Aristoteleen runousoppia.